Q&A-juttua Bodybuilding Finlandin sivulle. Muutama kysymys tullut. Joo, ja täällä on tullut nyt ensimmäinen kysymys on tullut Villeltä, että moro. Vapaa-viikolla reenaan 4-jakoisella ohjelmalla, mutta joka toinen viikko ei tule käytyä salilla. Olisiko mitään hyötyä edes käydä 12-14 tunnin työpäivän jälkeen, kun tekee raskasta ulkotyötä? No tuohon melkein niinku sanoisin aika semmonen korkeintaan semmonen ehkä puolen tunnin nopea treeni ennen sitä työpäivää. Voisi olla ehkä semmonen niinku fiksulta yön jälkeen kun on levännyt. Ja ehkä vähemmän ottais 3 treeniä vaikka sille viikolle. Kävis kropaan niissä läpi ja siellä varmaan jonkinnäköisiä vapaapäiviä kuitenkin silläkin viikolla on, niin yrittäisi tähtäillä sinne ne treenit. Että kyllähän se on nyt silleen, että on se viikon tauko aina pitkä sitten. Ne pitäisi olla sitten niin saakinin kuormittavia sen vapaa-viikon treenit sitten, että se olisi pelkkää palautumista se työviikko. Että kyllä me suosittelen, että siinä semmoinen lyhyet napakat treenit vetää sitten vaikka ennen sitä työpäivää. Joo. Mikko kyselee seuraavaksi, että tärkein asia, joka olet oppinut viimeisen vuoden aikana. Se on varmaan ehkä enemmänkin kuin noita videoita ja noita noin tehnyt, niin se ehkä kiinnittyy enemmänkin siihen semmoinen omana ittenä oleminen, että ei vedä mitään showta tai roolia, että ihan sama missä oot ja mitä teet, niin ei tule sitten yllätyksiä ihmisille siitä, että tää onkin ihan mulkkujätkä, vaikka esittää jotakin muuta, vaikka mulkkujätkä onkin. Kuitenkin ehkä se siihen on enemmänkin se omana ittenä oleminen, mitä tahansa tekeekin, se kannattaa aina. Joo. Mitäs jos saisit muuttaa yhden asian menneisyydestä liittyen niin podaukseen, niin mitä tekisit toisin? Varmaan se, että oppis mieluummin niinku muiden virheistä eikä omista virheistä, että se oikeastaan niinku hyvinkin äkkiä se asiantuntevan valmennuksen hankkiminen siihen hommaan, niin se varmaan olisi semmonen mitä tekisi toisin, että vaikka en pitkään ilman valmennusta kerennytkään treenailla ennen kuin sitä hommasin, mutta niin silti joku 2-3 vuottakin, niin siinä kerkeää aika paljon kuitenkin tehdä. Valmennus, se on niinku ehkä semmonen, minkä olisin nopeammin ottanut, jos nyt voisin muuttaa asiaa. Mikolta tuli vielä 3. kysymys, että mikä on sun lempi cheat-ateria kautta mättö? No se varmaan on pannukakku ja jäätelö sitten, että se on niinku semmonen leivonnaiset ylipäätään, mutta pannari jäätelö ja mansikkahillo, niin se on mikä uppoo aina. Joo. Täällä oli vielä kuvaajallakin kysymys, että mistä idea Bodybuilding Finlandin perustamiseen? Ja varmaan idea lähtenyt siitä, että kun itse on seurannut tuota kehonrakennusta aika aktiivisesti, niin on halunnut tuottaa sitä materiaalia myös itsekin. Ja tietenkin sitten henkilöiden kanssa, ketä on seurannut ja ketä oikeasti on fanittanut. Ja pyritään sitten koko ajan pikkusen tuomaan, tai vähän oikeastaan parantaa sitä hommaa, että ja laajentaa pikkuhiljaa tässä ei siihen. Oikeastaan se, että kun on itse seurannut, niin haluaa myöskin itse olla vähän siinä mukana sitten. Ja sitten täällä on vielä palautetta, että tulee hyvää matskua, niin kiitos siitä. Ja jos olette seurannut, niin ihan hieno homma. Ja olisiko mahdollista saada Joel Vatanen videolle, niin täytyy Joelille pistää viestiä vaan, että jos hän haluaisi kamera ettei tulla pomppimaan. Mä uskon, että se varmasti onnistuu, kun pistetään viestiä sitten. Seuraava kysymys tuli Kristianilta, että mikä olisi hyvä ravintoainejakauma prosenteissa peruskehonrakennusdietillä ja kuinka paljon kaloreita alle kulutuksen dieetin alussa? Tuli semmonen, katoin tuota kysymystä vähän aikaa ja yritin miettiä, että pystyykö tuohon niin prosentuaalisesti niin vastaamaan millään tapaa, mutta se ei, siihen ei semmoista yleispätevää sääntöä kyllä ole. Et se riippuu vähän siitä, että minkälaisella makrojakaumalla se offia on sitten vejetty eteenpäin. Mutta sanotaan tälleen, että nyrkkisääntönä kuitenkin se, että siellä olisi sitä rasvaa gramma per oma tiivis painokilo turvaamaan sitä hormonitoimintaa. Ja se, että se olisi niinku pehmeistä rasvoista sitten kuitenkin yli puolet siitä määrästä.
että se olisi niinku semmoinen lähtötilanne tuohon rasvaan. Ja sitten protsku, niin semmoinen 2,5 grammaa minimissään per oma tiivis painokilo ja loppu sitten hiilarista. Ja se hiilari säätämällä sitten se dieetin eteneminen siinä, että sanotaan tälleen, että jos sitä nyt polkaisee 1/3 offihiilareista pois siihen dieetin alkuun ja sillä se lähtisi liikkeelle, niin se olisi varmaan semmoinen aika optimitilanne luulisi. 1/3-puolet hiilareista heti alkuun pois, niin se lähtee se homma niinku automaattisesti toimimaan. Riippuu toki niin paljon siitä, että missä ollaan offilla, minne ollaan offilla päästy. Et prosenteista en tuohon silleen pysty sanomaan, että se sattuu niin luonnollisesti varmaan 20-30% väliin se rasvamäärä suurin piirtein ja loppu sitten protskusta ja hiilarista. Kyllä. Seuraavaa sitten. Joo, Joni kyselee seuraavaksi, että mikä on podarille riittävä yöuni. No, mitä enemmän, niin sen parempi, että silleen se varmaan menee, mutta kyllä se nyt silleen, että se 8 tuntia vuorokaudesta nyt olisi vaakatasossa ainakin, niin nukku sitten tai ei, että kyllä sitä lepoasti, jos se rankat treenit on kuitenkin, niin levossahan se lihaa kasvaa, niin jos ei sitten nukuta, niin pyrkii muuten vaan lepäilemään, että siihen on niinku se hyvä sääntö, että jos ei tarvii juosta, niin kävele, jos ei tarvii kävellä, niin seiso, jos ei tarvii seiso, niin istu, jos ei tarvii istua, niin makaa, jos ei tarvii maata, niin nukuu. Että niin sitä kun noudattaa, niin varmasti tulee lepoa tarpeeksi. Joo. Sitten Niko on pistänyt muutamat kysymykset tänne vielä perään. Eli ensimmäisen episodin viitaten mainitsit, että painoa tuli nostettua viikon aikana rapiat 6 kiloa. Kiinnostaisikin tietää, onko tässä joku idea taustalla ja palveleeko tuollainen tahti enää sen enempää lihaskasvua kuin vaikkapa perinteinen 0,5 kiloa per viikko. Ja tähän lisäyksellä vielä säädetäänkö kalorin saantia sen mukaan, miten peilikuva muuttuu. Joo, eli niin kuin sanotaan tälleen, että eihän siinä nyt ole niinku se 6 kiloa siihen viikkoon, niin se on kun ne solut on ruvennut täyttymään sitten nesteillä, että se on kehonrakennuksessa, kun ruvetaan painoa nostamaan, niin se ei tarkoita sitä, että se 6 kiloa viikkoa, että se olisi rasvaa ja sitten lihasta niin suurin piirtein pelkästään. Että nyt voin tälleen näin niin löylynä kiukalle heittää siihen, että kun meni 2 viikkoa, niin se oli yli 10 kiloa sitten niin noussut se paino. Et se vähän riippuu, miten ne solut sillä täyttyy ja miten täyteen ne sitten saadaan. Että nythän se himmaantuu se tahti ja ei tässä nyt voi sanoa, että ei tässä nyt hirveästi rasvaa ole kuitenkaan niin siihen aikaan kerätty, eikä siihen aikaan nyt ihan älyttömästi kerkeäkään kerätä. Et kalorithan siinä jonkun verran nousi myös siinä 2 viikkoa sitten ja ne on nyt 5400 ja nyt katsotaan taas sitten parin viikon päästä, että miltä se kunto näyttää, että voidaanko niitä pikkuhiljaa hiilareita taas hilata sitten ylöspäin. Että tarkoitushan on niinku päästä kuitenkin suht siistissä kunnossa niinku mahdollisimman korkeisiin hiilareihin, niin saadaan sit syödä siellä dietin lopullakin sitten vielä jotain. Et se on niinku, nestettähän se on niinku suurin osa, mitä tuossa tuohon aikaan on sitten tullut. Solut täyttyy nesteellä. Joo. Seuraava on, että mitkä on olleet kohdallasi suurimpia kompastuskiviä kehityksen kannalta? No sanotaan varmaan niinku alkuun silloin se liiallisen painon kerääminen noihin liikkeisiin, että kyykyt jäi sitten vähän vajaiksi ja muutkin liikeradat, että se on sitten ollut enemmänkin sitä heilumista kuin sitä lihaksella treenaamista, vaikka rujoahan se on vieläkin välillä, mutta kyllä se kuitenkin niin tänä päivänä kohteeseen menee. Sitä on niin oppinut niitä lihaksia käyttämään eri tavalla, mutta sanotaan, että se on varmaan se jalkojen kehitys siihen alkuun, kun ne jäi koko ajan vaan niin pinnempaa ja pinnempaa ne liikkeet. Niin sen nyt näkisin, että se on ollut niin se suuri ja täysin omaa aiheuttamaa silloin alussa omaa tietämättömyyttä, ja kun ei valmennusta ollut, niin laitettiin lisää rautaa tankoon ja ei menty niin syvälle, niin luultiin, että ollaan sitä aina vahvempia ja isompia. Sitten siellä on ollut semmoista, kun on ensimmäistä kisadiettiä pitänyt aloittaa, että alun perin piti ensimmäisen kerran kisata 2013 keväällä, ja se sitten peruuntui sen takia, että siinä tuli ruusu jalkaa ja ihopuolioon, ja pahimmassa tapauksessa olisi niin tuosta polven alta lähtenyt toinen jalkari amputaatioon, niin siinä tuli semmoinen varmaan puolentoista kuukauden melkein semmoinen pakkohuili tuonne alakerran treeneihin, että
siinä ne on varmaan ne suurimmat kompastuskivet sitten, että siitä on kyllä onnekas, että suurin piirtein ehjänä on saanut aina olla. Joo. Entäs mitä vinkkejä haluaisit antaa henkilölle, jota kiinnostaisi keholajissa kilpailu? Mitä vinkkejä? Joo. No se ensinnäkin, että se homma on lähettävä ihan täysin omasta halusta ja siitä, että haluat tehdä sitä hommaa ja teet sitä itses takia, etkä kenenkään muun takia. Että jos sä teet sitä sen takia, että joku muu edellyttää sinun tekemään sitä hommaa tai sä haluat vaan jotain näkyvyyttä sillä, että sun kroppa on niin hyvässä kunnossa, että sä tykkää sitä hommasta kuitenkaan täysin, niin siitä ei tule sitten mitään muuta kuin ongelmia jossain vaiheessa. Ja se, että niin ei liian hätäisesti lähettäisi siihen kilpailuhommaan, että ollaan vuosi käyty salilla ja suunnitellaan sitä kilpailua, vaan että rauhassa kehittää sitä fysiikkaa ja menee silloin, kun on siihen valmis. Ja kun on saatu se kroppa viritettyä offilla niin käyttämään niitä ravinteita niin paljon, että se on sitten tervettä se diettaaminenkin, että ei tarvitse mennä ihan semmoisille kitukaloreille. Siinä varmaan on ne, mitä itsellä niin päällimmäisenä mielessä. Seuraavaan, että mikä on Tonin kanta ikuisuuskysymykseen siitä, tarvitaanko isoihin lihaksiin isot painot? Ehdottomasti tarvitaan. Että kyllähän niin noitahan on niin koulukuntia monia, että mihin niin uskotaan, mutta kyllähän se nyt silleen niin terve järkikin sanoo, että jos se samalla suoritustekniikalla teet vaikka, sanotaan, että nyt hauiskääntöä sitten 30 kilolla 10 toistoa vai teetkö sitä 50 kilolla 10 toistoa, niin kyllä ne veikkaa, että ne hauikset on isommat sille, joka tekee sillä samalla suoritustekniikalla sillä 50 ne 10 toistoa. Että niinku, kyllä se vaan niinku oma paikkansa tietysti volyymitreenaamisella ja kaikilla tämmöiselläkin, mutta niin kyllä se tietynlainen progressiivisuus siinä, että mennään koko ajan sitten jollakin tavalla pitemmälle painoissa ja toistoissa, niin on kyllä se oma mielipide, että suora vastaus on, että kyllä. Tähän on varmaan jo saatettu vastatakin, mutta kuinka pitkään tuli reenattua omaksi iloksi ennen kuin päätit ryhtyä kehonrakentajaksi? Kuinka kaikki tapahtui? Tuliko kanssareenaajista positiivista palautetta? Kannustiko joku kokeilemaan kilpailemista vai kuinka? No ensi alkuun on sanottava, että treenaan tänäkin päivänä omaksi iloksi. Että niin se ei ole ollut sitä, että on ruvettu kilpailemaan, että siitä olisi tullut jollakin tavalla niin kuin pakkopullaa tai semmoista, että minä tykkään tästä lajista niin kuin joka päivä enemmän ja enemmän. Ja miten ne jatkuu ne kysymykset siinä oli? Niin miten pitkään tuli treenattua? Kuinka pitkään tuli treenattua? Periaatteessa ennen, sanotaan sille, että ennen kisaa päätöstä tuli treenattua semmoinen 2-3 vuotta suurin piirtein. Ja en ollut silloin ajatellut, treenaaminen oli vaan mukavaa ja näki, että itse kehittyi. Eikä se nyt niin tarkkaa ollut ruokavalioita ja muiden suhteessa, pyrkin vaan syömään protskua tarpeeksi. Sitten niin alusta asti, kuka on toiminut minun hierojana, suomalaisen Antti, niin sitten 2-3 vuotta olin ehkä treenannut, niin 3 vuotta, niin sitten sanoo, että nyt näyttää niin Toni siltä, että ootko harkinnut niin kilpailevasi ikinä kehonrakennuksessa tai jossain fysiikkalajissa, ja sitä sanoi, että no en ole niin miettinyt, mutta niin sitten Antti sanoi, että no mitä jos kannattaisi hankkia valmennusta ja oikeasti ehkä lähteä kokeilemaan, että näyttäisi niin kuin, että rakennetta voisi vähän olla ja olisi jo lihojakin siihen hommaan. Niin sitten otin Mustosen Buukiin silloin yhteyttä ja Buuki sitten luotsaili Haapasaaren Joonaksen kanssa meikäläisen sinne ensimmäisiin kisoihin ja sieltä tuli silloin noviisi Suomen mestaruus ja siitä se oikeastaan vasta se kehonrakennus sitten ensimmäisten kisojen jälkeen niin kuin alkaa. Silloin voi sanoa vasta olevansa kehonrakentaja. Kyllä. Ja seuraavat kysymykset voidaan liittää toiseen. Tässä on 2 kysymystä seuraavia. Että ketä ulkolaista podaria tulee seurattua ja mitä mieltä on Rich Pianasta? Joo, no siinä tuli sille, että siinä oli vastattukin jo toisessa kysymyksessä siihen ensimmäiseen, että no Pianaa tulee kyllä seurattua ja sitten siellä on niinku semmosia, ketä nyt on comebackia Levroneen tekemässä, Levrone kuuluu niinku
omiin suosikkeihin ja kaikista ihan alussa sitten, ketä on niin paljon seurannut, niin Dorian Yatesia ja Yatesin vanhempia hommia, että joskus itsekin tuli sillä Blood & Gutsilla treenailtua silloin alkuaikoina. Sitä löysinkin itse asiassa jätkille näytin niin treenikaapin pohjalta niin vanha Blood & Guts vihkon ja siellä on treenipainot vieläkin sitä ylhäällä. Ketäs muita ulkomaalaisia sitä nyt? No Flex Lewisia jonkun verran ja ehkä siihen Yatesiin ja sitten näihin kaikkiin niin kuin Mr. Olympioihin, ketä näitä nyt on ollut, Colemanit ja sun muut, niin on kyllä tullut katseltua videoita ihan reilusti, mutta niin sanotaan, että tämän päivän kehon rakentajia sitten niin pakko myöntää, että en ihan älyttömästi edes niin seuraile, että yritän keskittyä siihen omaan tekemiseenkin enemmänkin ja siihen, että se ei niin pääsisi vaikuttamaan sitten, ei ottaisi niin alitajuisesti vaikutteita sitten välttämättä sieltä, vaan toteuttaisi sitä omaa hommaa sitten enemmänkin, mutta sitten oli kysymys siitä, että mitä mieltä on Rich Pianasta, niin sitä mieltä, että siinä on kuitenkin semmonen äijä, joka uskaltaa avata suunsa niinku kaikista asioista. Niinku Rich Piana ja Boston Lloyd, niin nostan kyllä isosti hattua, vaikka jakavat niinku mielipiteitä tuossa kehonrakennuspiirissä aika paljon, mutta mielenkiintoista materiaalia ja sille, että puhutaan niinku asiat oikeasti. Sitten on, että mitäs normi kadun tallaajat suhtautuu teikäläiseen vähemmissä vaatteissa? Tuleeko koskaan palautetta isosta ulkomuodosta ja tuleeko koskaan mitään negatiivista sanomista? No kyllä tässä nyt silleen niinku sanotaan, että ei niinku, joku Savonlinnakin on semmonen paikka, että täällä kaikki niinku melkein tietää toisaalta, että se on ihan normaalia, jos meikäläinenkin tulla kävelee, että ei siihen porukka sille kiinnitä huomioon ja eikä tässä nyt mikään Mr. Olympiatason äijä kuitenkaan vielä on, mutta kyllähän sitä nyt joskus jotakin kiuaskommentteja tuolla saattaa tulla, kun kävelee ja sun muuta, mutta sitten niinku negatiivisesta palautteesta niin sitä vanhemmat ihmiset saattaa joskus olla silleen, että se saattaa ne kommentit olla aika suoria, niin kuin mitä kuulee, että hormonihirviö ja sun muuta kaikkea tollaista, että sitä ei välttämättä tiedä, että sitä saattaa joku vaikka tehdä ihan kovaa duuniakin sen ulkomuodon eteen. Että sanotaan, että semmoista tylymmät kommentit on varmaan niin oikeasti tämmöiseltä eläkekäisiltä porukalta, että käytöstavat pitäisi ehkä löytyä siitäkin ikäryhmästä. Kyllä. Mitäs kehonrakennus on vaikuttanut elämääsi? Koetko saaneesi siitä jotain lisäarvoa ja onko kenties ottanut sinulta jotain pois? No kyllä on varmasti molempia, että varmasti on sanotaan niin kaverisuhteet on ihan 100% varmasti kärsinyt tuon lajin takia, että siellä ei niin perjantai-iltana, jos ei vaikka töitä olisi, niin ei sitä niin ryypiskelemään lähetä tai muuta. Ja sitten jos sulla on ruoka-aika, niin silloin mennään kotiin syömään ja se on ihan sama mitä silloin käy. Ja sitten niin sukuloimiset sun muut, niin onhan ne niin luonnollisesti jäänyt vähemmän, ne treenit menee etusijalle kyllä, mutta niin tosi paljon on sitten tullut hyviä tuttuja ja ystävyyksiä tuolla kehonrakennuspiirien kautta. Ja kyllä se semmoisen niin elämän rytmin on kuitenkin sitten tuo elämän tyyli antanut, että sille lajillehan tässä nyt niin pääsääntöisesti oikeasti eletään, että kyllä se päivä on sitä täynnä, että aamusta asti se on jollakin tavalla mukana sinne iltaan, että kun silmät laittaa sitten kiinni, niin kyllä se oikeastaan päivä on aina täynnä kehonrakennusta jollain tavalla. Sitten oli vielä viimeinen kysymys, että mitä muita mielenkiinnon kohteita on podauksen lisäksi? No podauksen lisäksi muita mielenkiinnon kohteita on podaus ja podaus ja podaus. siihen ne varmaan jää ne 3. Podaus, podaus ja podaus. On siis varmasti niinku jotakin plan B:täkin suunnitellut joskus, että kun se kehonrakennus joskus varmasti loppuu, niin varmaan joku kalastelu sun muu ja semmoinen mökkielämä niin kiehtoo kyllä oikeesti. Että se on ihan mukavaa kesällä. Tääkin on kesäkaupunki, niin täällä on mukavaa olla vesillä kesällä ja tällaista. Ne on niinku siinä niitä hommia, mistä itse tykkää sitten. Kyllä.